Tämä iso kattoluukku auki, otetaan tää kampi esille. Sitten käännetään tästä. Kummipäin tämmönen. Näin se lähtee aukenemaan. Näitä käsitellään hellävaroisesti, kun nämä on tämmöisiä muovisia. Tästä sitten kiinni. Ja takaisin tuohon. Tässä on hyttysverkko. Ja toisessa päässä on pimennys. Ja nämä ikkunat sitten, katsotaanko. Tässä on esimerkiksi tämmönen, näitä kans käytetään hellävaraisesti, enää riko. Tällä voi lukita tää ikkuna auki sitten. Mutta muista aina avata, kun panee takaisin kiinni, ettei riko.